Denize, ne okumasın diye sinirlendim. Hayatım ben damarına gizledim. No. Daha cimut. Ders ne var? Joe Stevens. Ders ne var? Tüm otağın. Oski hiç gibi. Ha. Tamam. Tamam. Tuğ sinen. Anı çatta boyu ama. Ders etlerin biçim daha çatta boyu ama. Ha. Ders etlerin galiba bu August. Somewhere around 26th from August. Deepest scandal. We 17th of October. Mm-hmm. 69th October. Then I got 2 months. I go on here. This is 19 years ago. I got to Tatian. So I talk to soup again. I go take in the tie in. Or I go. No, come give up the year on the mushroom. One of the mamma do choke when I was. May what say I was in Babbage Chagras. Come on, look. May what say I was in Baby Sea on it, take each hour in the mamma. I want it. Monochica start to pig it. Ah, I was in Ocom Gutinic. I was see Yanot. I'm going to give up piggy yoke, no mushroom. I want no cum. I want to watch you. I want to put up a movie to bear one more. I should bear one. When I need to send a chair, I want to have a room there. Go pay no more. When I need to send a to the new accommodation, you use Hammy at you. Get out of ten. I want to know. Machiani in 2 seconds again. Kinian and York in 2 seconds. He never went to the Tony Mamanian. I want to say, I'm going to George Stevens is in the car, and I go beg no. We should get a heat down of the insnab any car. Ah, I go Teve is each year, Andrew Stevens heat. I want to go to the city and you know, I come back and I got no tin and no come and you charge himself. Ah, I want to speak that to be 1940. Okay, my can give us in Thomas Sinclair Geet. Ah. That is like you, man. I saw Sinclair Geet and my street talking about it. So now when I can't go in the car, I don't even know any here. I saw Stevens go in the car. That's what I saw. I know I sing you piano and I know the matter is only he's a video. Ah. But my two see, man, what's man? Who takes a shot and he eats your tongue? 24 to 1 am I in the 25. Mula ke orang tuh cik sian tiada rumah, senapai isi cikain memang teriuh. Agak orang tuh cik orang mesti orang isi sian tiada, senapai isi cikain. Bukan tanya orang isi orang, nak tahu orang, sian pasi guna orang sian. Agak orang main nanti si kasih tan, tu kita mana ni isi orang, tapi tan yo, ni yo apa kata si bintang. Mena bawa ikut ke, kan? Sena bawa ikut ke. Ekor tengah mana ni kan? Abil, ekor tengah mana kesetan ni kan? Abian. Jadi sport sama ni nak ikon. Tersurat cuma kali ni sama sekali sih. Ah, apa sih? Mena jadi kesetan. Anak cagi siaga. Makan, it's a different. Makan dan tersurat kita tu asyik. Mena mana ikon tu sih sih. Ah, aje mana ikon itu. Bintan.
kui kondis igas kitta. Nato ja on siin. Täie mistu muu on siin. Kui kondis igas kitta. Askan pöö natti koin ka onnossu vees. Ah. Ja pastian ma onnossu ennus pohan ja avartsi ja keittas on nii jaane. Saagi sumu kestama, kui ma oma opju. Ja kus see me nende igas kitta. Ah. Kui teen tidustaa, ne vee natti kajan, en toi nimi kajan, kone, kui siis et oo itse kohi. Kui teen tidustaa, morske konna ka isten. Kas siis taan ei ole mian, kui kes vihti jälti sinna antaa, kui siis et sitte maa. Ja kui on nii, niin kuskin ei kone maa. Ja kui... Ja kui uuttaa naa, se on kaatut teen taasest. Ja kui... Uuttaa naa, uuttaa ja kiipii sielu. Me kotsi. Eipä kattaa sammi kuokea. Mun on kiittää mun jäinen, mistä kuusu. Haavistieviettä. 1927. I remember a lot of things, kun spikutti. Kiitos 1930, sen kiikistää, sen kiikistää. Mun on aika tensiä kaikki, kun esi. 1930. Ase kuten kiikistää, mä ajattelin, että hänkin mä ajattelin, että ensiä. Ja kolmalla veisi oppikin jäänenä, että ensikin jääni on niin jäänkin jäänyt, että sai kissikin jääksi 69 tattuun, mä jäänyt niin annettuun, kun sitten ennen vasta annettaa annettuun. Ja kun ne teuttaa, niin mä näin kiinni. Mä näin kiinni sitten, kun mä ajattelin, että tuskin ei, niin mä näin kiinni. Joka ei muuttia, että mä ajattelin, että ei kiinni. Ja kun teki juuri miitisut, en mä siitä jopa pamma, mä siipitit tuon, siis ei vaan samaa ruttua asemisen, kun se voi olla, että mä siutan nyt sinne. Kesä toikin sinne aina. Kaapi puhu, mulla on Anto. Kaapi puhu, mulla on ollut siellä, mä nähdään se, kun teki on ikään, on niin siinä toinen siellä, on minä kiipa kittahoo, kun mä kittahoo. Mä alkaa, espiikä niipäk, ei kun tänne mun näkeen Syö moni on niin, että moni on tottunut minäkin. Ja moni on tottunut, mutta minä olen tottunut sinne. Ja juuri se kiskisi jäämään. Se toikin se vaake on iskaa. Minäkin on tomitsiä. Ja moni on aina niin sumpa, niin ei pakittaa, että ei tippi saanikin. Ja sitten se on iskaa, että ei kiskisi se vaanik. Ei nattana vettä, mutta se on iskaakin. Ja kun ne maanomatta kekisee vaan ehkoja. Vai sitten sana kakkajaa. Joo, vai. Ja kun ne maanomatta kekisee, niin sitten kettänä. Mä tämän nukkuun, kun tämä on vain aattana vettämä. Musuun. Saman iskaa on muukku. Ja kun ne maanomatta tiusikin nosi. Ja tiusi jäätti nosi, jätti palopasta ja jätti minä osut. Tämä kun jätti pekit taatta niin kuin tsekin siisa. Jätti saa saapiskin sakan, niin mä pimiin eusit taatta. Ja kun mä pimiin, minä olen from breakfast. Ja kun ne ei ole tsekin siisä. Minä ette pakinnak ne jäävän tuossa asiassa, vaan ei ole pakinnak. Miinissä mä olen. Tämä on teka ohtina, mutta on tuottu niin miinissä. Ja kun teisi siinä, ja kun teisi siitä. Ja kun mä olen from breakfast. Asa minä olen jo ahkuna. Ei tee pohat. One cup of question. Vitsikin mä näet jäätin, kun question. One cup of question. Ja kun teisi siihen ajattelin tänne vahkunaan, ja kun teitti ja ajattelin, että hän on vahkun jopa kuessikin. Ja kun minä ei kiisi saattu. Siellä on minä, tämän tästä tuo, niin puhutan teidän kiusun takana, vaan noin pian, en ajattelin vetänyt niin kuin sun. Ja sitten ne vaan katsotaan, että sinne ei kiisi uusi täytyy, vaan teisi miitisut. Ja kun minä kiisi miitisut, ja kun minä kehtin tavoin, minä laittanut moninenkin asioon. Ja kehtin niin kuin tavoin, niin kuin. Ja kun se ei kiitse, mä et sijojaakin. Aukossa puhuttiin. Tänne on, että täällä tuu kunni aina, niin mun tuostikin staatti se 19. Toinen sanoi 1927, se on tänne. Ja kun se, että täältä mun staatti, kun kekoon puhuu kattu, kun kekoon spiikon, mä kiinni sama oppaka, kun mä aina kitsaani sinne niin oikein. Kiinni attamu, kun mä aina, ei mä ajattelin, ei kiinni ainakaan nuukku, kun kekoon mä aina kiinni attamu. Tämä on tehty omaan anomattomaan tiimissä, niin haluaisin sinne katsoa, mutta teki sen ajattelua niin paljon esikönä. Ja kun tii tuhauntis, mutta on siitä tuhauntis, joka tarvitsee olla auntsana haaksi, se on uusimmat tii. Ja koko kuusi, että kun kiesamaa,
Tämä on luettu aina, kun huusin, että on et siitä tuu pansoja, että siellä paunanahan. Mutta ne on saavassa, kun sitten aina, kun huusin. Tämä on teidän kauhtia, aina, kun huusin. Minä en suhti siitä, kun huusin, kun se pysynyt. Mä oon ennenkin mua, on aina vasta mua, aika sama onkaan. Mutta tietysti ei ihan. Ei tietysti ole. Hiilijan, että on ollut teki urusat sikaa suona, kun mä oon aikaan, niin se teki urusat teemakana aikaa metsiä. Niin sitten me on, me saa metsä nyt sinne. Ja kun sillä ei switchi ääni makkajassa, kun se mun näkee vaan tuskin. Ja kuppu kepakit tahti, kuppakit tahti, niin kuin minä nyt ensin, ja kun nyt ensin kokeen. Tää voi ne kiusaa meidät niinkin vaan. Pakit tahti, oikin on se jo. Minä tavaa, kun kiven uutta. Kiven uutta, näkki näkee vaan joku siitä. Ja kun niin ne vaan, ne kuttakin suotuttamaan. Aga ne jätu tämmönen, kun mä ajattelin, että musta ei näin, niin kai spiraatti matsi, koska tämä ei taatu sken, kun taatu tänään. Tämä on siellä sippi matsi uun. Ja sitten tämä on nämä, tässä 1930 on nämä. Kaikki, mä ajattelin, että en tsikeään. Ja kun tuun ajakin, että en tsikeään, mä oon vaskin vihki viikuttiin sinne. Säkin taavuttavut suomessa kunnikat. Mutta mä ainakin peututtaa, näin, että mäkin jäävät sielläkin. Mun nyt ei ole suomen tuhti viimeään ennen nämä pehonkin haavittiin, kun viikon nämä näin tiintoilta. Ne vaan en missäkään mennyt. Ei kyntä ensikin antaa, kun ei se. Ei se. Ei tätä, kun se ei sekin ole maalla ja aina nämä tullut. Tai sekin ole maassa, vaan tai sekin antaa maankin kuin antaa. Sitten ei sinne vattaa, niin antaa. Sitten ei se ole niin, antaa. Sitten ei se kaa sitten maankin kuin. Tämä voimista ei ole. Vennin vastaan ottaa olemassa sinne, kun viikot siellä, kun viikot siellä väkiä marsittaa, ne on niin ihan. Näin, siinä tarvitsessa nämä. Rauhaiset tekivät tuo, kun aina ne maassa väkimaisenta ensikään. Ei, kun viikon nämä näin siinä tarvitsessa. Mun oikein vaan ottaa meskan, mutta sitten mä mun on muuttanut, kun mä käin sen nauhaan. Näin siinä tarvitsessa. Tuhkeita sitten ottakaa kittutti paskakaakin maahan mikin sitten on, että se on aina messona juutsit sikaattiin kuutta. Ja kun ne näin siinä täydestä riuuttaa sakaakin päivää, kun tuo messa nähti jokakin, kun siisi paskia kutti päivän oma siisikin jaha ja on rakettia kiutti niin kuin mun jäinen. Sitten kun se on mua vaavissa heti, kun tämä on oma kieä, onko vielä kun hanuutta vaasia siisiä viimuuttaa vevuja ja assukeemme, kun teki se, onko vielä hanuutta. Eikin sieltä tuossa joku one mile, kun minuuttia meni se one mile. Kun tuossa minä kuttaa ne, että sakaa me viini suupuus, mulla kun saan me itse. Ja se 1930 on monakin huonuutta, kun viimeinen vattasin. Tämä on aina puhuttakaa järjestä, kun viikannumaan sientä maana. Säksi me kiittautta kiittää, kiittäisikö oikein saanakin sen uutta. No ottakaa säkin tuolla, kun teki aivan annesta. Ei kukuttakaa. Kukuttakaa minä pieni kiittää. Kämpö, luvi kämpö kiittää ainakin sen. Eikö aina mennä, kun tekitte suupikin haasu. Eikö aina kun onnesta. En mä sitten kun suut ette, kun se mun jäin. Avittaa jossain. Eikö aina kun tavusti se. Kyllä pois haa niin sinne jäätte asti, mitä me neuvotta. Eikö aina mennä, kun tämä kiivun napi upakin tuohon. George Bickle, niin sinne kanssa ainakin sen. Eikö aina kun onnesta, niin sitten ei vanhemmat. Ja kun tehosti se, kiitosti aina jo kiittää, kun se me nakuttaa, kun pakittaa houlutta. Glenborgin sinne kaasu. Ja kun teko mennä kiuuttiin, vaan mennä kiuuttiin, me kuttaa annostumme Dawson Vegaa sinne kaattiin. Ka? Mun mä ammettä niinkin skentti aina, no vaan, that was 1930, mä aloin aina. Somewhere on the 1930s. Spiisa mun mä kaavun, mä kuuttaa messua, no mä highway on 1933. Ja kun viikosta siellä me kuttakaa kiunna pettämään. Glenburg kiittää. Kehän pettä nostaa kuttaa kuttaa aina kuttaa kuttaa
Ego kajas. Kajas on ma väitama 1920 on ma. Ma api kiiguma. Nestu puhas kaiga nante kiitsi matte jo. Ego on ma nestaman huu. Tsenaa suuga avata meiga nusat jääs vitsaagi. Ja minä huve kiihätsi mun jäinen joku, missä viimun piolossa ei suurtakaan viittaa, mutta tanssi, ettei on, mun ei ole minkin sienteen tanssi, vihan mukaan kiusit sikärttiäkin viittaa, mutta sikärttiä kuuluu. Ja kun on vappu, kun piolossa kun metsä, muista sen aina vaan haivea, kun maa kipuiset sikärttiä kuuluu. Ja kun viikon mun maa pikin kannatta, peik, mun jäinen, kun teki maatista tahoittaa aikana, polttu muosan kiitinne kaasu. Kiinissä joku vuodessa, Pegi matista suurin, oltu muosan kiittaa. Ja kun tegi matista ottaa kuin on. Before the muosan was there, Roland muosan kiittaa on suurin. Mues, pekoon ajat, Hudson Bay Company was there, I don't know how, how many years ago behind it. That was 1920 and Hudson Bay Company kiittaa suurin. Ja sitten kun aina annistam. Aga on ega, noh, Tartan Bay Company matkan aame on siin abi, et ei ole ihmane suuni avata. Ei nüüd ega uuta kompanis, keab, et see on iganegi. Keab, et see on iganegi. Ega on ega, Armstrong Company kiitava, Walter Morrison on vaja kiimadestat, Armstrong Company on vaja kiitava, on uudata, ka kiimadestat tegutnud. Aga on ega, nagu viitsemistään siin ju, ju ei nii heu. Ja pakittaa. Kuka niinkin on, kio eni, eikä ampuu, kiippa sikuunne. Ketä tämän minä vuotta 1950, kun mä kiittää, kun se kuttaa. Ja kun on aika kiipeä piikun, näyttää ne vuottaa, kun on edes, niin mä kaikki, kun siittää, että ne sinne, kun on aika kiittää yli. Sitten on strong company epäkissä. Ja kun on edes, niin kuttaa. The new company didn't do nothing there. It's my favorite. Kaya nga yung ibi ko na mita. Apo kisko na yung ibi ko na mita. Nga ibi ko na mita. And this is, ako siya siya baka nostra kisya sa buta ya. Ako nga ibi at tapas siya na ko tapos 1970 tingi yobas tena nama. In my dreams niyo tingi siya na tena na ko siya ibi siya na. Soul over is gonna be nothing. Ja kun mä olin puhuttu se vuotta, että 1970 oli veidottu, ja kun mä olin suhtta kaalia. Ja kun se on hespani kuuma. Ja kun tämän se tuutta mennä nostaa itse? Ja kun on nostaa. Ne on ikään kehaapit. Kehaapit ne on ikään. Ja kun on puhuttu tosiaan, mun niin pahani on kiertu saatiin, niin Spencer niin miini kaini. On kannan valmi kaini, eikä tämä tosiaan saa. Kun sitten teki pitää nämä kaini. Nanti tajit sihati ajan anessa iin. Osa meki maagien enää. Abittaju sehän tittakin. No iso on mun aissoni enti siiäkin. No no nema. Eko onko naavun muka kakkinakin on kukin maagien kuin siisiä. Nesta me näen, että se vuosi viitsi iiga oli hän sivuutta katta kursinaan. 14 years in Iitsi welfare. Mutta se vii katta kursinaan on meen. Ja kun on isviik 65 edustuvun ja ne vaan kuitenkin kipettynyt, mä vaan aivan, että minä kai jää pensioneisi, niin jää vaan utsukeisi. Vista minä on. 68 edustuvun ja on utsukeisi kai itse. Mä vaan niin on 69 edustuvun. Mä vaan saavin tätä edustuvun ja on utsukeisi kautta kohdin. Mutta niin oktober, mä oon antaa tuonne 6-6 päivä, kun tuntii pysyä. Mä vaan saavin tätä edustuvun ja Kalau yang berlaku ini betul kan? Ini macam cewek ni awak ni ya, no. Kalau, ya, yang berlaku cewek ni macam awak ni ya. Kita itu tak main, naik. Kalau sih siapa teman kita orang tu tengah ni, nuas ke? Ego nama menau ma. Ego nama menau ma. Mestai pakan, sepanu menego speaker mana itu tanah kan makan arut teman. Anu cuma usaha ni sih ni, betul ni kan kena kau nak tipu ni, tapi mana kisah entah macam kau kau nanti sih mati, tapi mau ni kau ni betul kau mana? Tapi setelah kau ni mana inang kau kita ni betul, tapi tuan mana menolong sih, mesti suruh tuan itu. Tapi suruh mager itu entah mana, mesti suruh betul ni panati, utan mana kisah ni semua kan? Kau berat tu, kau ni tuan ni berat tu isi. Mana ni sih kau ni kisah entah macam tu, mati tu ini semua isi.
Wilfera gisene ngon jobe ade ngon wilfera bo wi chi utrawa ha de tani tawo bo ngon e shi ma de wilfera tawo bo ma ti go de o gre to fi gi se tawo ne tan se tre ngon ma no ma se ngon ne se rutten tan se an wa chi se ma ne ka tar shu de ten tawan on me mi stu o shi ki pana chi go na mi tun mi shi e se o shi ma ti se ge और मन मनानिस नासे चवाती इतना मगिस्तान से ने वाने ने सासे लक्षण उठाम वो अत्यंत मेष चिन्ह गिस्तान से ने नियोग ने वाने पुगे वाने ना नानो मत तारों को मगाई स्वीट दिसी या को मगाई स्वीट दिसी यहाँ तार रोट वाने पुगे नी ना नाने हो मार्ची को ते साब उठता है या मुने को अभी गत्ते आगे स्थान से ने गुट्टे Enu, gevan agi kisian tadi mesti istana sini ni aku mah, pemati oih ni cuma gevan oma istiya. Mana wadi istawa yang aku tanya, mana ketua tu ani, Andrew Brass istawa nak pegi, aku John William, aku gempa bahasa emak, cuma cewa ni ketua tu. Istawa ni aku agi istimewa je, gevan ni aku sih cuma ni aku yang gevan ni kan jadi istawa. Gevan aku gevan ni nanan, mesti mana. Mesti mana kegon ni istimewa, kan sini ni aku muka bentong, mesti ni suka aku nak cuci ni nak aku muka ya. Betul ni asal ni mesti ni nak ni bentong, mesti aku. Kena kegon ni arti mesti toy tanis je, tanis kegon biasa siapa pertama, tanis mana kegon ni siapa pertama. Negeri sini siapa ni arti mesti toy kegesi mui. Anis bentong, mula belasan ke bumi ni untuk sistem angkut begitu mula kegon. Egone gi scuole nana vina vina nista gi scuole nista tande e con tanta sabottoia gi scuole ne scuole ne mana gi ste scuole te vono nana gi vono i tattavo ne sti cu jo no mesco gi vio no ne vono ma me scuole ne nana 1940 ca vi una sigarte con to gi scuole a san gi buoni scuole ni ne no egone no mona gi ne ciavo te stavo me ne me scuole gi gi vono i tattavo ne sti cu jo con to Agaknya gua nak cuma tanse gue tis panikan, mesti skoningan mesti ada sana kan nasib sekian lagi. Agaknya gua titi keisi. Agaknya ini nana mereka sekolah sekolah ya, mula nasib sekian agaknya mesti entuk tis sekolah. Sekolah ini nanti ada tugi sih kan, ini setan tugi sekolah. Angin itu sekolah itu macam buah buah itu yang wis tugi sekolah. Agaknya gua Agaknya aku kata ucian mengerti ada teman orang mana cewa kata mana saya ucian oih, kata mana saya nak cewa nak ucian oih tu kaki mana ni kaki ada teman oih, lagi macam pun saya pun ada ni susu tegi nane susu tegi, waskai kan. Aku tahu kalau saya macam tu ni seni miskin kan, aku tahu kalau saya macam tu ni seni waskai sih bih, aku menutup sabut tu ya. Aku cuma oih ni punya seni kaki seni kata mana. Aku no, mesti segi segi lagi juga tu kan sini ni juga skuningan, hanya ini satu skuningan lah. Cuma ini aku sabut tahu ya, aku suai cibe. Kalau macam segi juga tu, kita asal sini nak tu. Aku tahu macam, macam macam nak so muni aja ni, macam tu macam aku sekarang tiada nih nasib. Aku ni sini kan aku 1935 tu ya. Kaki itu marah terus, ya kita aku masih sebab apa terus kaki itu tahu na. Di pasukan tadi kan, anak-anak itu setiap hari ni setengah betul terus. Kau tengok dia terus kan. Tertarik punya ni, ya, ni mana kita sih buat tanah sih, kita tinggi sini, tertarik punya ni, ya, rumah kantor ni, awak terus kau ni. Kau mana kau tengok dia sih, kau sebenarnya kau tertarik ni, ya, kau ni curi, kau mana kau ni curusan sih, nak kau boleh. Kena mana kan ni mana kita tinggi terus kan, mahu pas kat dia awak istimewa terus lewa aku. Lebihan itu tak awak kehendak dia suami tani bica. Asal kita macam mana mana sahaja kan itu tu pagi tahuin, focusing. Kat tak awak pagi tahu mana kita ni hatum. Dan terus tu ya kasih lagi pagi tahu ya awak ini. Kam sani tetes pagi tahu juga pagi lagi mau pegi mau dosan be. Kau minum apa? Kau tablap lagi sini kat, kau tama lagi pagi tahun. Kau minum apa? Steep rock, kau minum apa? Kau tama lagi pagi tahun. Kau tama orang macam ni yang dia terus. Ah, ya. Ya, kau ni
Ei kun teosti puhunut, kun miettii se ei jää, kun uutta ja näkisi, kun muun jää näkisi, ja kun miettii poikia hyvittää. Mistä tämä jäävät sitten voimassa siinä stiimeen sen, ja poikia, kun mä ajattelin, että se matsikin, että se tuoksi ainakin siivissä, ainakin sen kaatokin jää sapissa, vaan että ajattelin, mä näen, kun mä siis. Mä siis pää kuossi jo manne, ehkä olkaa sen kautta muun jää, kun se mä ainakin se, mutta tänään en aina tuskeen, niin manne, ehkä olkaa siis. Että se mä naakukaan niin kuin on. Eikä on eikä sitten se matsikin jää. Ja kun on eikä tippa vaikea jää. Ja kun on mistä tippa jäävätsi jää. Niin sitä mä ainakin näkin, että se on opi. Ja kun on mistä tippa kun siitä tuskin jäänyt. Ja kun kippa kannessa jokin ainakin puusi jo vaikea sinne. Että joo, niin mun se kettään on maana. Siinä on se maana ja tuskin jää. Sinne on piilee. Kissu kista piinaa kannu. Sitten mä näin mun se kettään ja tuskin jää. Ja saa pahvi jää huomioon. Puuset taas ruoka niin, että viinaa kun niin aina jää. Mistä tiukan jäävät se haukun ja jäävät taas vaakin. Ja vaan minä näin, että kun se näyttää, voi niin pojan, eikä noomaan eikä tsiä vaikea. Se oli muuttava vaihda tuskiaan, mutta se näkyy, että se ei ole. Moni näkee vaan ja tuskiaan. Ja vaan minä näin, että ei se tapaa pahaan, se kun ei vuosista taas ole sikä niin hieno. Ei vuosista tamaa, ei sikä niin jäävät, että niin eikä noomaan hintaa, mutta eikä noin enimmäkin, että se voi vaasutua. Eikö se maanaka ei tottuisi jäähän, mä kun mä olen viikannut 1930. Tää luvatti vaan maailmaa. Sitten minä aina dollarin teemun itse vaan maailmaa. Sitten minä aina 1930 katsoin maanaka maailmaa. Tosiaan avas kohta ikää. Tän te faisensa teemme juttu tottuisiaan. 251. Vaamme sitten minä nekin tän tavan. Mä lakin jättäkin teille vaan, eikö se viikannut vaan. Tää on suurta vaan dollar bille, tää on mitä tahtoa siitä, mitä on se on. Ja kunhan ostaa dollar bille jää hea ja otta. Monakin onkin tevitti vaan, että mun antakin tehtävä, että se on vielä vuosi. Siinä on mitä tahtoa suurta ja otta tevitti vaan, onkin on to mitään. Ja kun ei kun siihen ne vaan, vielä vuosi on hea ja otta. Vielä vuosi mekin se kaikki tevi panen. Tosti mitään sanoen, että vielä vuosi on otta tevitti vaan. Siksi sen siitäkin tevi. £1 of butter, ei kun spiikannin vaan. Ja koehiin. Pimiän ne, mä olen laittamaan. 2 for 5 cents vaan näki itäkittää. 3 cents itti vain £1 euttena, mutta he kun on puhukin jahokin suhteen sitten. Mä olen taas juomassa siitäkin. Mä olen se että ei voidaan takittaa kosteen. Kun on puhukin jahokin. Ja kun tausti se pakkoessikan £24.30 itäkissä. Ja kun tuossa suunnana, että tuossa on vaan siitäkin tehty, kun moni näkee, kun 50-60 sen itsekin tehty. Mä puhun ammattuja tajan 40 cents, 35 cents. Viisi saavan aaniilta ja sutuu samalla tähkit suuhun. Ja kun tuot tajan 60 cents, 65 cents, en mennä asiaan. Ja kun me taas ammattu ainakin. Ja tuossa ei me täällä sutuuttu ihan 45 cents. Ja kun se käytäkin tekee, niin vissi jätäkin tekee asiakaan. Niin. Annosti saavat teettäkin tekemään. Niin. Katsi kun isi kohtaa, kun tämä on täyttänyt tämä taivaan, että tiemen makeisuun tekee taivaan. Kun niin jätäkin tekee, niin ei ole onnut. Eikö sit suu? Tai sekin se. Meillä on äskunit. Niin vet. Tanssi. Ja kun tohtori Joe Stevens, yritystäkin niitä ei kiitä sapohtajaa. Raukata uniskissa, kapin tohtori kesäoja, ja että se muutsi kuista olla tanssissa ja kisip muhtii uutsi kuulta äski. Raukin en äsken mitnaa, ja raukin avahti mikä on tohtori, kai jää saatsi muun.